Moikka moi! Me ollaan Syystuulinits ja mä oon Katarina ja tässä mun vieressä on mun vaimoni. Aino. Moikka! Ja kiitos ihan sikana kaikista ihanista kommenteista ja jaoista ja seuraamisista. Me ollaan ihan häkeltyneitä. Siis aivan ihanaa. Kiitos paljon. Ja Aino on pikkasen kipeä, mutta Aino lupautui tulemaan tällainen pienesti tähän. Ja Ainolle on sanottu, että hän saa vetäytyä pois tästä, jos tulee liian kipeä olo, eikö joo? Joo. Niin, tällaista täällä nyt tänään. Ja nyt on alkanut neulanmaratoni ja sähän et oikein ajatellut, että sä et ehkä osallistuisi siihen. Et ehkä jotenkin liian stressaavaa tai jotenkin liian... Niin, en mä jaksa laskea mitä mä oon tehnyt ja mä haluan tehdä nyt tän valmiiksi tässä tämän yhden työn. Niin. Joo, se on tosi jees. Ja minä taas innoissani aloitin ja hyppäsin mukaan, koska mä en ole koskaan aikaisemmin ollut siinä. Ja sit just mun ystävä Anni, ajatuksia Anni Instassa, niin on siinä kanssa mukana. Ja on seurannut tän All Me Once Fibrosin tiliä ja tykkään hänen langoistaan. Tämä oli musta tosi kiva ja tässä oli kaikkea tosi kivaa niin kun oheistoimintaa ja sellaista. Ja mitäs muuta. Mä oon vaan ollut tosi innoissani. Ja nyt mua jotenkin hirveästi jännittää tää kuvaaminenkin. Mä oon silleen, että mitä mun pitäisi sanoa ja mä oon vähän ehkä huonosti tätä nyt suunnitellut mitenkään. Että mä oon kuvannut siis vlogia. Aloitin perjantaina, kun tänään on sunnuntai. Niin. Ja mähän siis aloitin sen sillä, että joo, no niin, nyt heti aletaan neuloa niin kaikkea mahdollista. Ja sitten mä tajusin eilen, kun katsoin Kiukkulinnun sitä Onko sulla haastetta, minkä hän oli kuvannut YouTubeen videon siitä, niin hän sanoi siinä sitten, että lasketaan lankametrejä vasta tänä viikonloppuna niistä aloituksista, mitä on tehty. Ja minähän aloitin sitten niin kuin perjantai-aamuni ennen töitä punnitselemalla keskeneräisiä töitäni ja kuvaamalla sitä. Otin myös töihin mukaan neulattyä, mitä tein ruokatunnilla ja niin kaikkea tällaista. Ja sitten mä havahduin, että ei, että vasta maanantaina, kun tää alkaa niin keskeneräisten osalta, nyt vasta ne aloitukset. Mut joo, no niin, semmoista. Niin, nyt tulee siis semmoista vlogiosioa ja tällaista. Ja mä ajattelin, että mä voisin kuitenkin esitellä nopeasti tässä niitä aloituksia, kertoo vähän niistä siis nopeasti ja sitten tuossa vlogiosiossa sit näkee paremmin, että mitä siellä sitten oikeastaan on. Mun piti kysyä, että mitä sulla on päällä. Sulla oli päällä toi sun äidin tekemä villatakki. Laitetaan siihen ehkä pätkää nyt. Sä nappasit sen pois. Haluatko sä esitellä sitä? Tuli kuuma. Joo. Siis musta on aivan älyttömän hieno. Siis ihan mega suuritöinen. Täällä on selässä tämmösiä pupuja. Mistäköhän langasta tää on tehty? Tää on jotain Novitan semmoista ohkaisempaa villaa. Aika lailla nallevahvusta, mutta ei ole nallea. Mä en muista. Se oli joku semmonen sarja, missä oli semmosia niinku, vähän niinku luonnonvärisiä ja sitten tämmösiä tummempia värejä. Joo. En muista. Äiti teki paljon Novitan ohjeista ja Novitan langoilla, niin tää mallikin on varmasti Novitan lehdestä. Joo. Ja tälle langolle tehty, mä luulen. Joo. Mutta en ole tosiaan nähnyt tätä mallia koska aikaisemmin enkä nyt niinku äkkiseltään löytänytkään tätä Novitan sivuilta, että emme osaa sanoa mikä tämä on. Se on vanha, ainakin 10 vuotta sanoisin. Okei. Joo. En muista. Ja tähän oli tehty silleen, että tässä on niinku, tää ei ole tehty niinku pyöränä, vaan tää on tehty niinku ihan silleen vanhanaikaisesti tai et... Joo, täällä on ommeltu saumat täällä sisäpuolella, sivusaumat ja hihat ja kun hihat menee tästä Niin, tästä se on kaarokkeesta. Okei.
Mutta sitten täällä hihassa menee myös sauma sisällä. No. Näyttää jotenkin tosi suuritöiseltä. Siis se on vielä niin pitkä. Mut joo, se on tosi hieno. Se on tosi hieno. Kyllä. Ja sittenhän sulla on tää viime videossakin näkynyt kässäkerho pompomin tiistai, Tuesday mekko. Ja sit sulla on sun itse tekemä tai ompelema huivi. Joo. Mulla oli viime videossakin nuppuprintin kankaasta tekemäni huivi, mutta se oli eri huivi. Tässä on tämmöisiä niinku kirsikankukan näköisiä. Kevät tulee. Mut ehkä nämä kaksi, mä tykkään käyttää huiveja, niin nämä kaksi huivia on mun semmosia, mitkä sopii kaikkeen. Kyllä. Mulla on tällainen, mä nyt vähän lunttaan. Siis tämä on mun vähän itse soveltama villapaita. Tämä on tehty Pirtin kehräämän Teku sukkalangasta. Mä en tiedä oikein mitä tää meinaa, mutta on 140x3. Siis ilmeisesti tää niinku vahvuus. Niinku, että onko niinku 3 on... kierteistä ja... Mä en muista miten noi menee. No joo. Ja sit värissä ruoste. Siis tää oli musta aika kutittavaa aluksi ja tää on niinku, en suosittele hirvittävän herkkä ihoisille, koska musta on tosi niinku karheeta. Ja mun oli vaikea aluksi tätä käyttää, mutta nyt tää on pehmentynyt vähän ja tää on siltikin vähän karheeta. Mutta ja tässä on, mä löysin siis jostakin suuri käsityölehdestä semmosen Katian Atenea-nimisen mallin, josta oli tehty siis Katian jostain mohaerista sellainen ihana paita. Siis semmonen aika semmonen niinku yli iso tai semmonen oversize, jossa oli tällaiset raglanit. Ja sitten mä ajattelin, että mä haluan tehdä tällaisia raglaneita ja mä oon ihastunut näihin ihan totaalisesti. Mut sitten mun entinen kämppis, joka pongas meidät Instagramista, kun hän tekee myös käsitöitä paljon ja hänellä on myös ihana tili. Hän sanoi, että tää muistuttaa Felix-paitaa. En nyt muistanut tarkistaa sitä, että kenenkäs suunnittelemassa on, säkään ette varmaan muista sitä. Että siinä Felix-paidassa on nimenomaan juurikin tämän tyyppiset raglanit. Ja sitten siinä mallipaidassa on vielä tämän värinen paita, tai siis tämän värinen lanka käytössä. Että tämä muistuttaa tosi paljon sitä, mutta tämä ei tosiaan ole se. Että oli jotenkin hämmentävää. Ja tosiaan kaikki tietää sen Felix-paidan, musta tuntuu. Mutta sitten taas tämä Atenea oli silleen, että sitä ei tyyli löytynyt edes Ravelrystä. Ja sitten oli vähän silleen, että okei, no. Joo, niistä on vähän hassua aina selittää tällaisia, että no, tämmöisiä sit on. Mut joo, tästä on kyllä tykännyt. Mä tykkään tästä väristä ihan törkeen paljon, kun tää on tämmönen vähän meleerattu. Ja sillai. Onko sulla jotain valmistunutta? Ei. Tämän paidan hihat. Sen paidan hihat on valmistunut. No niin, sit helmaa. Tuleeko sitä helmaa vielä niinku tänne verran vai tuleeko vielä lisää? Tulee vielä lisää. Mä teen nyt ensin tän, mitä mulla on tässä tän loppuun. Ja sit mulla on vielä, no kyllä mulla on lankaa. Mut et näitten jälkeen mä ehkä alan tekemään sitä pitsikuvioa. Se on siis, aion tehdä siihen saman, minkä mä tein hihoihin. Ohjeen mukaan hihoihin ei tulisi tätä, mutta mä halusin tehdä niihinkin. Se on kivan näköinen. It's really nice. Näkyisiköhän tässä valossa jotenkin paremmin toi niinku mohairin tollanen pieni? Voi olla. Nyt olisi aika niinku silleen hyvä valo. No, en tiedä, mutta siinä on pieni tämmöistä niinku kirjavuutta. Siis tosi semmonen jotenkin hurmaava. Joo. Ja mähän huomasin, että mä viime videossa puhuin ihan läpi ja päähän niin kuin ihmisten nimissä. Esimerkiksi mä sanoin Jonna Hietala, vaikka se on Jonna Helin. Ja mun äiti ihanasti antoi palautetta, että vois olla ne mallien nimet ja suunnittelijat. Ja mähän laitoin ne sitten sinne videon descriptioniin ja kuvausboksiin tekstinä, mutta tosiaan se on kyllä ihan totta. Mutta mä huomasin myös sitä videota tehdessäni, että mä en muistakaan niitä. Mä oon silleen, että tämänkin paidan kohdalla, että mä oon silleen, joo, Pirtin kehräämän joku lanka jossain välissä. Että se onkin poistunut mun mielestä ihan totaalisesti. Niin, tää oli niinku silleen hyvä vinkki, totta. Että vois kirjata niitä ylös ja tämän tyyppisesti, että mulla on vaikeuksia muistaa. Kyllä. Ja
Mitäpäs? Mä näytän ehkä vähän nyt sit keskeneräisiä. Tämä laukku edistyy. Ainon laukkuhan oli valmis. Mutta pian Molla Millsin raita olkalaukku. Tämä on Dropsin muskat puvillalangasta. Ja nähdään vielä. Sit se alkaa valmistua. Ja sulla on nyt keskeneräisenä se. Ja sä oot keskittynyt siihen. Kyllä. Haluatko sä vilauttaa näitä, mitä sä teit jo viime viikolla? Joo, tässä on mun virkkuukokkupurkki. Ihana. Niin mulla on ollut näitä Knitpron virkkuukokkuja, siis nämä semmosia, missä on semmoinen silikonipinta. Ja ne on varmaan kuinkahan vanhoja. No, yli 10 vuotta. Niin se silikonipinta on muuttunut semmoiseksi ihan tahmeeksi. Ja sitten se joistakin se on sellainen kuoriutunut irti. Ja ne oli jotenkin musta tosi ällöttäviä. Niin, joo. Ja sitten niihin jää kaikki karvat kiinni ja kaikki semmoinen pieni nukka, mitä irtoaa langasta. Joo. Niin mä tein näihin nyt Fimo-massasta niin uudet päälliset. Joihinkin muutamaan mä jaksoin tehdä tommosia kukkasia. Ota, saanko mä näyttää vähän? Saat. Mietin, näkyyköhän ne? Ja sitten mä kirjoitin niihin myös ton, että minkä kokoinen Joo. koukku se on. Musta nää on ihan sika hienoja. Otakohan nää niinku näkyä tässä? Siis ihan tajuttoman pientä tää. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä ehkä näihinkin lisäksi, kun se voi vielä lisätä tähän ja paistaa sitten uudestaan. Tää on siis semmoista uuniskovetettavaa massaa. Mä en ole ihan varma, että tuliko näistä liian paksuja. Vaikka mä yritin laittaa sen tosi ohkaisesti ja osasta näistä vähän kuultaa läpi jopa se väri, mikä näissä oli aiemmin. Joo. Mut kyllä mä sen laukun sain tehtyä näillä ihan hyvin. Ja se on ehkä tottumisasia. Ja musta oli aika hyvä silleen keksinyt siihen ajatukseen, että jos kaipaa semmoista niin kuin tukevampaa otetta, niin sit voi sillä Fimo-massalla jotenkin muokata siihen omaan kutistuuko tää niin kuin uunissa tämmössä? Ei se oikeastaan. Mä sitten mietin myös ihan tämmöisiin peruskoukkuihin, että näihinkin voisi tehdä semmoisen käden sijaan. Niin. Vähän siellä parantaa sitä jotenkin työskentelyotetta. Tehdä sen oman käden. Mä itse huomasin, että mulla oli tosi vaikea löytää semmoista hyvää ja mun käsi väsyi nopeasti, kun mä virkkasin tätä laukkuu. Niin musta on aika hauska ajatus. Ja sitten tää tuntuu miellyttävältä. Tää ei tunnu tahmeelta, eikä tää tunnu mitenkään. No tää ei ole edes painavaa, tää on tosi kevyttä. Vois tehdä semmonen oman niin kuin käden jäljen tähän tai semmonen. Musta näin tosi hauska idea. Niistä oli ihanaa, että sä sait sun värit. Oli kivat. Mä näytän vielä tässä välissä noi videolla vilahtavia keskeneräisiä töitä. Siinä vlogissa vilahtavia. Ensimmäisenä on tällainen, siis tää näyttää vähän halvalta. Tää lanka oli vähän halpaa ja siis mulla oli tällainen niin kuin viime kesänä. Olin ehkä sen verran tuorenneuloja, niin saatoin ostaa sitten aika halpojakin. Meneekö meidän nyt langat sekaisin? Ei kai. Niin halpojakin lankoja, joka oli vähän silleen virhe. Että mä saatoin olla silleen, että onpa ihana väri. Ja sit mä vaan ostan, että tässä on tätä samaa. Tää on myös täysin mun omasta päästä, muuta kuin sitten tää Raklalan kuvio on juurikin tätä samaa, mitä mulla on tässä. Ja se on siitä Kateaan Ateneasta napattu se Raklan lisäyslinja. Ja tää lanka on Karnaluksista tämmönen, muistaakseni tää on turkkilainen tää Alitse Cotton Gold. Siis en voi suositella valitettavasti.
tää on, tää on 55% puuvillaa ja 45% akryyliä. Ja sen akryylin kyllä tästä tuntee ja tää näyttää tässä paidassa aika silleen jotenkin vähän semmoinen ehkä halvan näköiseltä. Semmoinen, että se ei ole kauhean niin laadukkaan näköinen vaate. Ja tää ehkä olisi juurikin tällaisiin pehmoleluihin sopiva. Siis jos virkkaat pehmoleluja, niin voin kuvitella, että se voisi olla ihan ok. Ehkä siinäkin kohtaa haluaisi välttää sitä akryyliä, mutta en voi suositella vaatteisiin. Ja just mä eilen tätä vähän kipuilin, että kun mä oon tehnyt tätä näin paljon, ja tää on melkein valmis, niin periaatteessa voisin vaan sitten niin tehdä hihoi ihan inasen ja sitten vaan päätellä tämän aika pian. Ja sitten aina oli silleen, että miksi teet tätä? Et kerta sä et tykkää tästä langasta ja tää näyttää vähän tämmöiseltä niinku, vähän jotenkin tämmöiseltä ryppyseltä ja löysältä ja en mä oikein sitä selittää. Mä en tiedä välittyykö se nyt edes kuvan kautta, mutta se ajatus, kun mä oon käyttänyt tähän niin paljon aikaa. Mä aloitin tän viime loppukesänä tai alkusyksystä. Oli silleen, että tässä on oppimisen paikka, että halpaa ei ole välttämättä hyvä. Niin, ja tästä päästään seuraavaan samanlaiseen keissiin. Ja samalla tavalla myös viime kesältä. Ja siis tähän on huvittavaa, että tähän on huvittavaa, että tää on myös niin kuin aivan samanlainen. Eli tästä on tulossa teepaita ja tässä on myös nämä raglan-lisäykset. Ja tää on tosi narumaista tämä lanka, joka on Karnaluksista ja tämän langan nimi on Tena. Muuta en tästä nyt tiedä. Mutta kun nyt siinä luki mustassa vyötteessä Tena. Ja tässä on puuvillaa ja olisikohan viskoosia. Mitä sä veikkaat tää? Ehkä vähän tommoista kiiltävää. Tämmönen kiiltävä. Siis se näytti hauskalta, mutta tää on aika niinku tympäsevää neuloa, koska tästä lähtee näitä säikeitä. Ja sitten toisekseen, että tää ei ehkä niinku, en tiedä kuinka nättiä neulospintaa tästä tulee, kun tää on näin tämmöstä ehkä verkkomaista. Ja mun mielestä sä sanoit tässä, että tää on aika silleen epämiellyttävän tuntusta, että tästä voisi tehdä niinku jonkun semmosen niinku verkko-ostoskassin, mitkä on jossain kohtaa ehkä vielä enemmän suosittuja semmosia niinku verkkomaisia ostoskasseja. Niin semmonen voisi olla tää langan kyllä sit juttu. Että en tiedä mitä ajatella tästä paidasta, mutta mä ajattelin nyt tehdä tämänkin. Juu. Esittelisinkö mä nämä aloitukset vasta sitten ton vlogiosion päätteeksi. Jos me mennään nyt vlogiin. Hyvää huomenta. Tänään on 22. maaliskuuta, perjantai. Neulen maratonin eka päivä. Ja mulla olisi nyt kauhea kiire saada tässä ennen töihin lähtöä joku neule mukaan, vaikka en juurikaan pysty töissä neulomaan. Tässä on tämmönen paidan alku, jonka saisi nopeasti mukaan. Ja sitten tässä on tämmönen mun kokeilu. Kravattikokeilu. Ehkä otan nämä mukaan ja lähden nyt töihin. Työkaverini Anna-Stiina on yksi keskeneräinen paitani, joka tämän langan nimi on Tena. Ja, siis tää näyttää hauskalta, mutta tää on jotenkin ihan verkkomaista. Ja sit siihen tulee tällaiset raglan lisäykset tohon. Cool. Mutta aika narumaisesti saa nähdä mitä tästä tulee. Minulla on sellainen lahja. Siellä on silmukkamerkkejä. Niin, on hommas hienoja simpukoita.
Ne ovat silmukkamerkkejä, sitten kun sinä teet niistä silmukkamerkkejä. No minäpä teen. Tekisikö se mullekin? Joo. Mä en ole varma, haluanko mä sen ison pyöreän. Sekin on vähän sun värinen. Mulla ehkä on sellainen. Mä tiedän mistä nää on. Musta simpukka. Onko sulla tollasia aikaisemmin? Ei. Eikö? Ei. Mulla on tällaisia tän tyyppisiä. Valitseks me sulla hyvät värit? Joo. Joo. Kiitos. No oletpas soma. Vähän hieno. Se on hieno. Väsyneet neulojat. Hyvää lauantai-aamua. Neulemaratonin toinen päivä. Ihana auringonvalo. Ja mä ajattelin vähän tonkiin mun lankoja. Eli siis järjestää. Ja tervetuloa mukaan seuraamaan hassua puuhastelua. Kyllä sitä lankaa on. Ajattelin etsiä kesäisiä puuvillalankoja ja tutkia vähän mun jämälankalaatikkoa. Eli näitä kohta. Tässä on mun eilen aloittama Cherry paidan aloitus. Ja täytyy kyllä vähän sanoa, että mä en nyt oo ihan huippujastunut tähän auralankaan, koska tää on niin paksu, että aika tönkköä mun mielestä. No joo, 100% puuvillaa, mutta vähän semmoista ehkä takkuavaa se teko. Ja musta tuntuu, että mä oon tehnyt tässä jotain virheitä jo tässä pitsissä. Tää on niinku niskasta alkaa. Että siinä ohjeessa oli vähän eri tavalla merkattu ne ylivetokavennukset ja 2 yhteenneulomiset, mitä mä oon tottunut muissa ohjeissa näkee. Niin sit mulla kesti hirveästi päästä siihen jotenkin selkoon, että miten se menee ja semmoista. Niin tää nyt jäi vähän tämmöiseksi, että en jaksanut tehdä tätä enempää eilen, mutta en luovuta, koska langat on ostettu. Ja se näyttää kivalta, mutta mulla on vähän epäilyksiä, että mitä tästä tulee. Ja sitten sellainen asia kuin jämälankalaatikko. Kyllä. Ja täällähän on siis ihan niinku täysiä keriä, jotka mä oon ostanut joskus kauan sitten. Siis niin kuin yli 3 vuotta sitten ehkä. Tai just 3 vuotta sitten. Mutta lasken ne vähän niin kuin jämälangaksi, koska en oo niistä silleen mitään tehnyt. Ja mulla ei ole mitään akuuttia tarvetta ollut niille. Tai että ne on ollut silleen, että no, että esimerkiksi tääkin lanka, no onhan tää hauskan näköinen, mutta mä en tiedä, onko tää enää mun juttu. Mutta tää vihreä, siis tää on varmaan 7 veikkaa, niin on musta tosi ihanan sävyinen. Ja sitten täällä on ainoalta saatu jämälankoja. Esimerkiksi tää ja tää. Eiku hetkonen. Nää on eri nyt. Mutta tälle on semmonen oma parinsa tälle vyhdille. Jotka on ihanat sävyt. No. Let's tongitaan. Ja tosiaan niin kun mulla on esimerkiksi jäänyt My Favorite Things yhdestä liivistä, niin täynnä verran Robsin Kid Silk mohairia ja sit kokonainen. Ja sitä mä yhdistin tällaiseen
olikohan tää Cotton 212 lankamaailmasta. Ja sitten myös sieltä viime viikonlopun lankamaailma-ostoksista oli tällainen Armonian Superfine Merino Hand Dyed, joista mä uumoilin vähän sitä lentopaitaa, mutta mä ajattelin kokeilla, miltä tää näyttää tän mun hairin kanssa, että tekisinkö tästä jonkun pienemmän työn. Huivin, lapaset, kämmekkäät, jotakin semmoista. Sitten täällä on ollut tällaisia, mitä mä oon löytänyt jostain alennuksesta. Tääkin oli lankamaailman alennuksesta. Ja me tehtiin Ainon kanssa Ainon siskon pojalle pienet villasukat tästä langasta. Ja tätä jäi tämmönen kokonainen 50 grammaa kerä, tai 50 gramman kerä. Ja mä en oikein tiedä, mitä mä tekisin tälle. Tämäkin on kiva väri mun mielestä, mutta ei ehkä ihan en tekisi lapasia tästä väristä itselleni. Ja siis nämä ihan mielettömän hienot pallerot, niin nämä on muistaakseni Ainon itse kehräämiä tämmösiä oikein ältsin söpöjä ja hienoja. Ja mä jotenkin ihastuin näihin ihan tajuttomasti. Siis musta näissä on jotain tosi silleen, tää iskee johonkin mun semmoseen sisäiseen turhamaiseen hermoon, että kimmeltävää ja kirkkaita värejä. Vaikka siis minähän olen värimaailmalta, niin tämä tällainen syksyinen, murrettu, metsän värinen tällainen ja ehkä jotain punertavaa siihen. Mut sitten mun sisällä on joku sellainen asle, että katsokaa näitä. He kimmeltävät. Heissä on ihania värejä. Niin en tiedä mikä vaivaa, mutta minä ostin eilen Normalista ponnareita. Tämä maksoi ehkä jonkun vähän päällä 2 €. Ja tässä on 18 kappaletta. Ja meitsi aikoo tehdä semmosia juustdonitseja. Niin mikä sen parempaa olisiko tehdä jostain tällaisesta överistä semmonen minun henkilökohtainen lankamereni. Joo. Dropsin muskattia värissä granaattiomena. Aion aloittaa tällä Petitenitin Fortune Sweater ohjeella. Aivan eri langasta, mutta musta se ei haittaa, koska mä aion soveltaa tätä lähinnä vaan, että mä haluan ton kuvion, missä on toi tollasta langan kierroilla tehtyä. Tuommoista. Ainopa nukahti. Hyvä kun nukkuu, kun on kipeänä. Tuntuu, että pitäisi olla ihan hiljaa, mutta onneksi hän ei ole kovin herkkäuninen, että voin tässä vähän höpötellä ja puuhastella. Juteltiin tästä langasta, jota esittelin, niin tää on ilmeisesti joku valmis sekoitus World of Wool nettikaupasta tilattuna Briteistä, josta Aino on sitten vaan kehrännyt. Ja tuossa kun Aino nukkui, niin mä tosiaan aloitin tätä. Tää on siis Fortune, josta teen nyt sitten tästä puuvilla langasta. Ja ihan hyvältä vaikuttaa. Mä oon joskus kirjannut noita ylös, että millä silmukkamäärällä mä oon aloitellut näitä puuvillapaitoja ja ylipäätään paitoja. Että mä haluan, että se on aika silleen korkealle tuleva, mutta mä haluan, että se ei ole kuitenkaan todella lähellä kaulaa. Niin otin sieltä sitten sellaisen koon, joka uumoilin, että olisi hyvä. Tää näkyy nämä silmukkamerkit. Aino teki ne valmiiksi. Musta näyttää tosi kiukailta. Ja tosiaan Ainolla on nämä vaaleammat ja mulla on toi pallo ja toi musta
Hyvää sunnuntai-aamupäivää lankaneuloskaauksen keskeltä. Ajattelimme ehkä tänään vähän kuvata. Laitoin huulipunaa. Ja olen juuri aloittamassa Neulemaratonin 3. aloitusta. Ja se on semmonen pieni homma. Tällainen kattaus. Taas se eilen valmistunut hiusdonitsi. Ja tässä on tämän päivän jämälanka. Ja aion kokeilla tällaista muovista puhelinlankaponnaria tonne sisään. Koska tästä tuntuu, että tää on vähän tiukka. Ja tällainen venyy enemmän. Mitäs täällä syntyy? Mulla on tossa noin langat säikeet, mitä me kerrotaan langaksi. Ahaa. Tulee kaksinkertaista. Ahaa. Säikeistä langaa. 2 säikeistä lankaa. Siinäpä oli vlogimeininkiä taas perjantaista. Ja tänään on nyt sit tosiaan sunnuntai kello 1, että tää päivä ei tässä vielä ole niinku edes lähtenyt käyntiin. Se vähän tuolla kehräsit lankaa, kun vointi oli parempi kuin mitä eilen, niin oli kiva huomata. Ja vitsi, se tein ne silmukkapärit. Ihanat. Ihanat. Joo. Ja no, tässä nyt esittelen vielä nämä Neulemaratonin aloitukset. Mitenköhän mä nyt aloittaisin. Tässä on uusin Novita. Ja tässä on Saara Toikan Cherie neulepusero Novitan auralangasta. Ja onpa muuten jotenkin vähän tympeä työstettävä. Ei nyt oikein ole lähtenyt. Eli tää ei ole liikkunut mihinkään perjantaista. Tämä on tilanne. Mitä? Tämä on tilanne. Niin. Ja sit eilen Aino makasi tässä sohvalla niin toisella puolella, mä toisella puolella. Ja mä tein tällaista paitaa eilisenä aloituksena. Petitenitin Fortune, joka on siis alun perin suunniteltu mohairlangalle, mutta minäpäs olen tällainen rontti ja minäpäs aloitin sen Dropsin Muscat-langasta, joka on mun kaikkien aikojen suosikki puuvillalanka, kuten ehkä voitte päätellä. Ja siihen tulee tällaisia langankiertokuvioita tähän tapaan. Mutta mullahan tuli tähän joku laskuvirhe jossain kohtaa. Ja sitten sain totaalisen tarpeeksi. Siinä kohtaa mä olin vielä kaiken lisäksi oivaltanut, että näitä keskeneräisiä ei ehkä laskettaisi. Mutta sitten tosiaan tämä Wool Me Once Viperasin Laura, toivottavasti muistan hänen nimensä oikein, älkää pahastuko, jos muistan nimet väärin. Nähtävästi muistini on huonompi kuin oletinkaan. niin vastasikin mun storyin, että ei hätää, että ihan vaan ei ole niin vakavaa. Ja sit se helpotti mua. Mutta mä olin jo vähän silleen tuskastunut, koska mä laskin näitä siis se ohjemusta ei ole kauhean selkeä. Siis siinä mielessä, että missä kohtaa lasketaan tää kuvio alkavaksi. Koska eihän tässä nyt, jos katsotte tätä, tämä on vähän hankala näyttää, niin enhän mä voi tässä kohtaa tehdä sitä toista riviä noita. Vaan mun mielestä se kuuluisi tähän, jotta siinä olisi joku järki. Koska jos se tulee tähän ja tähän, niin se on liian lähellä. Ja silti sen mä ymmärtäisin, että jos se olisi suoraan tämän alapuolella, mutta ei se voi olla tässä. Tai tässä. Tai sitten pitäisi olla keskellä tai alapuolella. Niin ehkä tässä on joku laskuvirhe nyt sitten. Että olen nyt käynyt vähän kierroksilla. Ja mietin tosi paljon, että sopiiko tämä väri mun naamaan, mutta kyllä se varmaan sopii.
Vaikka se on vähän ehkä kylmä väri. En mä tiedä, onko se kylmä. En mä tiedä. No, kai se on ihan hyvä. Ehkä se on, kun se on tämmönen vähän vaaleanpunainen. Tää on sävyssä granaattiomena. Musta granaattiomena erittäin värinen. Joo. No ehkä se kuori. Mutta kun ajattelee sitä sisusta, niin se on sellainen kirkkaampi. Niin. No mun yksi valmistunut eiliseltä. Tämmönen hiusdonitsi. Tää on Aino Kehräs semmosesta World of Wool nettikaupasta ostetusta Unicorn sekoitusvillasta. Tällaista ihanan överi crazy ihanaa glitter lankaa, johon mä ihastuin, vaikka tää ei ole yhtään mun värinen. Ja mä ajattelin, mä haluan tehdä itselleni ponnarin. Mähän en pidä hiuksia kiinni missään julkisilla paikoilla, mutta kotona. Niin sitä voisi olla tää tämmönen niinku kotiasu. Mutta tää on ehkä, mulla on vaikea ehkä löytää tätä sopivaa silmukkamäärää, niin tää on vähän tämmönen testijuttu. Ja mä mietin, että antaisinko mä tän yhdelle mun ystävälle lahjaksi, koska hän käyttää tällaisia ja hän ehkä voisi niinku löytää tälle semmosen sopivan käyttötarkoituksen, kun tää ei jotenkin nyt mulle oikein istunut. Mutta tällainen valmistui. Joo. Ja sitten 3. päivän aloitus on seuraava tommonen donitsi. Tää on muistaakseni 7 veljestä lankaa. Oisko? Tää on jotain mun vanhaa. En tiedä. Jämälankaa. Vai onko tää sun jämää? Ei. Eli tää on mun jotain. Mut missäköhän tää loputtaa? En tiedä. Koska mä en muista tehneen tästä mitään. Mut tällaisia. Onko sulla aina jotain suunnitelmia, mitä sä ajattelit tehdä sit, kun sä saat tän valmiiksi? No sit mä haluaisin tehdä sen toisen sukan valmiiksi. Aivan. Joo. Sitten Eldorniarsin langasta. Joo. Mäkin vähän kattelin, että mä käyn houkututtaa ne. Siinä on kivoja semmosia itsestään raidottuvia värejä. Tai siis lankoja ja kivoja värejä. Onko sulla jotain kesävaatesuunnitelmia? Ei vielä. Mä oon jo ihan silleen kesäpaita, teepaita. Ja sitten osallistun kuitukuiskaajan kesäinen Kaalla 24. Niin se on ihanaa. Juu. Ja kiitämme edelleen kovasti kommenteista ja saa laittaa kommenttia erittäin mieluusti jatkossakin. Se oli syvästi lämmitti mieltä. Ihan häkeltyneitä olimme. Että kiitos kovasti. Ja tämä oli nyt tällainen toinen vähän tämmönen sekamelskainen video. Että ei päätä ja häntää, minä vaan höpötän ja kipeän Ainonkin nappasin mukaan ja semmoista. Mutta ajatuksia ja ideoita tulevista videoista on kyllä tuloillaan. Tai siis on päässäni ja on Ainonkin päässä ja kun vain ehdin. On. Sinä sanot. No. On videoita siis luvassa lisää. En tiedä, että kuinka usein niitä tulisi. Että osa on ihan sika hienoa, jos pystyisi kuvaamaan niin kuin kerran viikossa tai julkaisemaan kerran viikossa. Mutta se ei ehkä ole realistista. Että niin 2 kertaa kuussa olisi ehkä semmonen niin kuin realistisempi. Tai kerran kuussa. Sanoisin näin. Mutta olen kovin innoissani. Ja ehkä Ainokin on innoissaan. En tiedä. Joo. Mutta ajateltiin kuota keskeneräisiä ja mua kiinnostais ehkä lukea sun neulepäiväkirjaa ja nähdä sun kaikkia valmistuneita tässä elämän aikana ja tällaisia juttuja. Ja jos on toiveita, niin saa esittää, mutta tällaisia mietintöjä. Onko sulla mielessä jotain muuta? No. Kiitos kun katsoit. Oli erittäin mukavaa ja nähdään taas seuraavan kerran. Että moikka!